Terve. Tuli hommattua tämmönen kone. Vähän pajahommaa siihen, ennen kuin pääsee penkin tekkaan. Laitetaan uudet nostolaitteen korvakat. Entiset oli pienet ja kapialainen. Laitetaanpa tommoset korvakat. Saadaan traktorin perään paremmin. No niin, nyt on korvakot leviämällä ja jämeremmät tossa. Päästään kokeilemaan. No niin, nyt on mansikkapenkin tekokone saatu perään. Päästään tekemään mansikkaa. Tai mansikkapenkkejä. Noin. Vanha kone, mutta varmaan toimii. Kovin monimutkainen laitos on.